Mä haluaisin tulla nossimaan sua takalistoon. Keskiviikkona kaupalla. Niin mullakin sua. Mä en vaan tiedä, että miten me päästäis tapaamaan. Keskiviikkona Superman kaupan seinällä. Kyllä helpotti. Mulla on huomenna koulupäivä. Mitäs jos sä sanoisit itsesi irti? Niin. Me ollaan nossimaan keskiviikkona kaupalla. Täytyy katsoa. Ja minäkö tässä taas olen raiskaaja? Mitä? Tietysti haluan. Mä soitan sulle. Mun täytyy lopettaa, moi. Mä jäinkin vähäksi Paulan kanssa. Joksa söit iltapalaa? En mä vielä. Ai, jännittääkö? Mikä? Ja uusi koulu. Hei, mä tiedänkin mitä tehdään. Me mennään Oona tai Niko. Ne on samassa koulussa. Eikä. Ja kyllä, totta kai me mennään. Mulla. No niin. Niin kauan kun toi piha näyttää tolta. Niks naks, henki pois.